sitä on aina yritetty mitata monin eri keinoin. Mutta tuskinpa sitä ainakaan on yritetty aiemmin punnita, ei ainakaan näin konkreettisesti. Ja nyt kun sekin on mahdollista, niin pyysivät nuo Reinikaisen isät, Neil Hartwig ja Jussi Tuominen, tarkistamaan, kuinka paljon katsojien suosi oikein painaa. Ja näyttääpä siltä, että 9 kiloa siitä ainakin tulee ja grammojakin päälle. Jos nyt ihan nokonuukia olla, niin 9 kiloa ja 100 grammaa. Nämä patsaat tässä ovat kyseisen komediasarjan Reinikaisen ja Tenho Saurenin viikon palkintosaalis. 2 venlaa ja 3 telvistä. Siis 5 ykkössijaa teidän katsojien äänestyksissä. Ja tämäniltainen Reinikainen on enteellisesti nimeltään paljon onnea vaan. Joskin Niil ja Jussi väittivät, ettei otsikon onnentoivotuksilla ja tällä palkintorulianssilla ole mitään tekemistä toistensa kanssa. Mutta pitääkö väite paikkansa, se nähdään nyt kun päästään konstaapeliystävineen irti. Siis Reinikainen ja paljon onnea vaan teille hyvät katsojat.